Tässä ihan herkistyy. Vitsi mikä kausi. Ihan mahtavat kilpailijat. Mahtavat tuomarit. Antti Tuiskoselle. On Eerinen Jure. Voi teitä sieltä. Ja sinä Anni. Ihanaa. Tässä ei oikeastaan enää muuta ole jäljellä, kun nyt on aika tehdä miehen ja naisen välillä se kaikkein kaunein. Mitä? Eli laulaa. Ei, jos tämä loppuisi, ei. Matka loppuisi, ei, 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 milloinkaan. Mutta oi, päätyttävä sen on, käsin kohtalon jää aidos. Aidos kilpailija, jos lapset maailman katsoo nyt, kädet kiinni, ota jälkähdy, oot Yeah.